kattoa ja sitten on siipiä. No niin, mitä kaikkea tapahtui sillä välin kun ette nähneet? No, mä failisin taistelun ja sitten mä otin sen uudestaan ja voitin sen sillä lailla, että mä en antanut niiden koskea muhun kynnenkärjelläkään. Eli toisin sanoen mä lamannutin niitä koko ajan. No niin, ja sitten mä tuulasin ihan hullusti kissaminttua ja sitten mä join pikkusen kokista. No niin, sitä mä tein. Okei, me pysymme kaukana täältä nyt. Älkää vain satuttako meitä. Oikeastaan aika helppo taistelu sitten tokalla kerralla. No niin. Täältä on varmasti paljon helpompi löytää ulos, joten ei tarvii käyttää niitä mun vähäisiä acorneja. Vaikka niitä saikin tossa taistelussa jonkun verran. Katsotaan ehkä tallentaa. Mä taisin kyllä tallentaa jo, mutta tallentaa uudestaan. Ja samalla juodaan limpparia. Tästä lähtien mä osaan täältä ulos. What is it? Mitä jos mä olisinkin antanut silloin aikoinaan tän nimeksi Kokiskynsi? Se olisikin ollut hieno nimi. Coca-Claw. Ei kun Cola-Claw. Mut Coca-Clawkin kuulostaa ihan kivalta. Mä olin niin lähellä. Miksi mä en mennyt tänne? Oisin säästänyt ne acornitkin. Näistä lähtien mä muistan. Kokis loppu. Mutta aina sitä voi hakea lisää. Varmoin askelin niin kuin tietäisin minne olen menossa. Mä pääsin ulos! Good. Well done. No niin, sitten. Mennäänpäs kattoo mitä Varjuklaanissa puuhaillaan. Aikooko ne kiittää meitä vai aikooko ne tappaa meidät? Kohta se nähdään. En kyllä ihmettelisi sitä jälkimmäistäkään. Varjuklaanilaisiin ei voi luottaa.
Väärä suunta. Se oli siellä jollain ihmissaarella, suon keskellä, jonne kaikki pennut pulahtaa ja sitten ne hukkuu ja sitten siitä syyttään kotikisuja. No joo, ei, mutta kuitenkin. No niin, aiotteko te kiittää meitä vai onko teillä taas siellä vartija? On, mä voisin taistella sen kanssa harjoitukseksi. Moi! Grrrr, sanoo hän. No, mä voitan ne silti varmasti. Oho! Rakkaus! Rakkauslampi, sä oot ihan paras! Sä oot parempi kuin Lakkaliitu, mä erotan sen kohta mun tiimistä. Aiot sä kiittää meitä vai aiot sä tappaa meidät? Vartijasta vois päätellä, että tappaa, mutta jaa, se tappaa. No. Hyvä, sitten mä lähdenkin takaisin. Moi! Tapaamme jälleen! Ihan taisteluharjoituksen kannalta. No! Hihi. Mitä? Lakkaliito, okei, mä en erotakaan sua, toi oli ihan okei. Miksi me enää käytäis noita Klaus Redheja, kun se Klaus Clashkin riittäisi? Varmaan, koska mä oon tottunut siihen niin. Pitäisikö tallentaa? Jos täältä vaikka tulee joku haukka, joka syö mut. Okei, tuskin vaan, mutta en mä ihmettele sitäkään, Varjoklanin reviirillä ei ole turvassa. Koskaan! Harmittaa, että mä asun hevospaikassa. Voisin koko ajan olla tallettavina. Hihihi, mä oon järkevä. Mä join vähän kokista, niin se saattaa vaikuttaa asiaan. Joo, mä voin nukkua 2 kupillista. Jahas, te ette vieläkin tappaa mut. Vähän kunnioitusta kuule. Tuo ei ole kunnioitus. Hupsista. Fail. Boom. Boom. Pääsinkö muuten nyt tapaamaan tiikeritähteä? Se on niin siisti. Siinä on semmoinen valkoinen valokehä aina ympärillä tässä pelissä. Mä haluan tavata sen uudestaan. Ting ting! Heti tämmönen ting! Näinköhän mä muuten lehtilampea, kun mä oon tän roolissa? Mä oon aina halunnut tietää, näkeekö sen lehtilammen siinä. Ha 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 ha. Howdy, howdy. Howdy. Mä en vielä osaa tää melodia ulkoa, koska mä poikkean siltä vahingossa koko ajan. Mä oon supervahvakin. Kotikisut ei uskalla edes koskea muhun, koska ne on niin pelkureita. Ja koska mä lamaannutin ne. No joo. Tosi hieno biisi mulla. Lots of love. Tai mitä nyt se tarkoittikaan. Laukoon jotakin ja load. Mä katsoin sanakirjistä orgista mitä muuta LOL tarkoittaa, niin lots of love. No mä veikkaan kyllä, että kovin usein ei käytä sitä siinä muodossa.
Raitakynssi. No niin. Nukkumaan ja tapaamaan kivaa tiikeritähti-isää. Easy. Tänä yönä sinun unessasi. Pimeä metsä. Place of no stars. No, mä en voi tallentaa. Nyt tapaamme tää sisämme, älä tapa mua. Tervetuloa takaisin, Raitakynsi. Ja Haukkahallakin on täällä. Sori, mun pikkusisko sen kamerimen luo tuolla. No niin, aloitetaanpa. Nyt haluan opettaa teille, kuinka johdetaan klaaneja. Ja se myös tapahtuu. Tänään minä kerron teille jostakin. Kunniat jotakin ja sitten kyllä, tiikeritähti, tietenkin. Joku taistelussa on tärkeää, mutta nyt puhun kuinka johtaa klaanianne. Heidän täytyy hyväksyä käskynne, ja jos joku kyseenalaistaa sinua, puolustatte itseänne kynsin ja hampain. Heikkous on vaarallista. Teidän täytyy piilottaa teidän epäilyksenne, tai vielä parempaa, älkää epäilkö ollenkaan. Nyt jotain bla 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 bla. Älkää huolehtiko pitkästä tiestä tulla päälliköksi. Se on kuin metsästystä. Se voi olla hankalaa. Teidän täytyy työskennellä sen eteen. Ihan niin kuin saalistaessa. Riista ei hyppää suuhunne. Me seuraamme jalanjälkiäsi samaan aikaan. Hyvä tähtiklaani! Mitä tapahtuu? Minun täytyy lähteä täältä. Olette molemmat hyviä poikia. Lähdemme pian uudestaan. Okei, nyt lähdetään. Hei, Raitakynsi. No niin, ja sitten sinä muistat, mitä tiikeritähti teki. Voimme tehdä tämän tulitähti. Selvä on. Liitytkö minuun, pitkä tähti? Tulitähti vai tuhoammeko teidät? Emme koskaan! Jos mietit minne Keltatassu lähti, hän tuli tänne varjoklaaniin. Raitakynsi, pyydän sinuakin tulemaan liittymään meihin. Minä olen uskollinen myrskyklaanin soturi. En koskaan liity sinuun. Selvä on sitten. Voit kuolla noiden kanssa. Nämä kissat ovat kutsuttu veriklaaniksi ja bla bla bla. Veriklaani, hyökätkää! Hyökätkää käsken teitä! Minä olen Ruoske ja otan tätä vanhaa juttua. Gasp! Mitä? Petturi ja bla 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 bla. Jaa! Tiikeritähti käytti jonkun tiikerihomman. Ruoska väistää helposti. Ja Ruoska käytti tän jonkun. Ja yhdellä iskulla Ruoska vie tiikeritähdeltä kaikki henget. No niin, narg! Ja sitten se kuolee. Sinne tiikeritähden tassun jäljet veivät hänet. Okei, joo, mä en halua, että paitsi Ruoska on kuollut. Ottakaa huomioon. Mä tallennan tähän, koska mä haluan ehkä tehdä ton uudestaan. Heti nyt. Mä haluan nähdä, onko lehtilampi siellä. Lehti. Mä haluan tutkia pimeyden metsää.